Mun työni on psykoterapia. Ja tässä työssä mä käytän lähinnä hahmoterapian ja transpersoonallisen psykoterapian menetelmiä. Ja ne on vielä aika harvinaisia Suomessa. Mä työskentelen pääasiallisesti aivan tavallisten ongelmien kanssa, erilaisten ahdistusten, masennusten, perheongelmien, paniikkihäiriön, impotenssin, mustasukkaisuuden ja erilaisten vaikeuksien kanssa. Mä aion näyttää pari kuvaa, jotka kertovat näiden ihmisten tunteista. Esimerkiksi nämä kaksi kuvaa kertovat hyvin sen, minkälaisia tunteita ihmiset pitävät sisällään. Kauhua, raivoa, masennusta, yksinäisyyttä. Yksi totuus, joka tällä hetkellä kielletään, on kohdunaikaisten kokemusten ja syntymäkokemuksen vaikutus ihmisiin. Ne halutaan väittää humpuukiksi tai mielikuvitukseksi. Tästä kuvasta näkyy selvästi, miltä lapsesta tuntuu kohdussa. Hän on valmistautumassa synnytykseen. Hän menee kohti tuota tunnelia. Siellä ovat käärmeet uhkaamassa häntä ja hänen elämäänsä. Tämä symbolinen käärmeen suuhun joutuminen, murskatuksi joutuminen, kuvaa sitä, miten jotkut lapset kokevat oman syntymänsä. He joutuvat ikään kuin tämmöisen hirviön murskaamiksi. Syntymäkokemus on rusentava, murskaava. Käytännössä terapiassa noin joka kolmas ihminen pitkän terapian aikana ajautuu syntymäkokemukseen. Miten tällainen on mahdollista? Lääketiede sanoo, että ihmisen muistikeskukset eivät ole kehittyneet niin pitkälle, että lapsi voisi muistaa oman syntymänsä. Tällä hetkellä oletetaan, että kyseessä on jonkinlainen kehomuisti, solumuisti. Kenties jonakin päivänä lääketieteemme tulee selvittämään sen, mikä se mekanismi on, jolla ihminen muistaa tämän totuutensa syntymisestä. Usein syntymäkokemus on se, joka aktivoi ihmisillä myöskin mystisiä kokemuksia, kokemuksia hirviöistä. Kohtukokemukset saattavat aktivoida avaruudellisia kokemuksia, eräänlaisia ufokokemuksia, hirviöitä, taka-ajajia, demoneita ja niin edelleen. Olen noin 20 vuotta tehnyt psykoterapiaa ja sinä aikana ihmisten ongelmien rinnalla olen kohdannut suunnattoman määrän erilaisia paranormaaleja asioita, erilaisia avaruudellisia kokemuksia, ihmisten sisäisiä kokemuksia. Ja meillä on yleisessä tiedossa, että tuolla Amerikan mantereilla on olemassa niin sanottu SETI-ohjelma, joka tarkoittaa älyllisen elämän etsimistä avaruudesta. Tämän SETI-ohjelman rinnalle ehdotan SSTI-ohjelmaa, joka tarkoittaa maanpäällisen älyn etsimistä, eli Search for Supra-Terrestrial Intelligence. Ja ehdotan, että tähän ohjelmaan laitetaan paljon enemmän varoja, sillä maanpäällisen älyn löytäminen voi todella olla hankalampaa kuin avaruudesta löytyvän älyn. Maailman kaikkeus on 20 miljardia vuotta vanha. Olen vakuuttunut, että linnunradalla on muutakin älyllistä elämää. Useimmat tuntemani tiedemiehet ovat samaa mieltä, toteaa Kalifornian yliopiston tähtitieteen professori Stuart Bauer, joka työskentelee maan ulkoisen älyn tutkimusprojektissa SETissä. Bauer muistuttaa, että linnunradassa on ainakin miljoona sellaista planeettaa, joilla voi olla älyllistä elämää. Ehdoton raja tiedon siirrolle on valonnopeus. Usein mietitään, mikä olisi toinen tapa kommunikoida kuin mitä radiosignaaleilla voimme, Bauer pohtii, ja heittää ajatuksen telepatiasta ja neljännestä ulottuvuudesta. Fyysikot tuntevat jo teoriassa 20 ulottuvuutta. Bauer antaa meille yksinkertaisen ohjeen. Aloittakaamme tutkimus siitä universumista, jonka jo tunnemme ja joka on olemassa. Maailman kaikkeus elää koko ajan. Elämää syntyy ja sammuu jatkuvasti. Tästä on muistutuksena valtaisan komeetan iskeytyminen Jupiteriin kesällä 1994. Yksikin näistä pyrstötähden ydintä ympäröivistä kappaleista olisi riittänyt tuhoamaan maapallon.
Miten elämä sitten on voinut syntyä maapallolle muulla tavoin kuin Raamatun luomiskertomus ja tieteen darwinismi antavat ymmärtää? Meidän aurinkomme on Andronoverin tähtösumun lapsia. 5 miljardia vuotta sitten se oli liekehtivä tulipallo, jota lähestyi Angonan suuri avaruuskappale. Tullessaan tarpeeksi lähelle sitä, se repäisi auringosta tulikielekkeitä, imemättä niitä kuitenkaan itseensä. Ja näin syntyi eräänlainen planeettakunnan alku aurinkoamme kiertämään. Joka 6. planeetta paikallisuniversumimme alueella on kokeiluplaneetta. Se tarkoittaa, että täällä pyritään valmistamaan entistä parempaa ihmisrotua. Maapallo on yksi näistä desimaaliplaneetoista, jossa kokeillaan 2-aivoista keskihengittävää ruokasuolaelämää. Tämä tarkoittaa, että ruokasuola on se informaatiojärjestelmä, joka tuottaa meille varsinaisen sähkökemiallisen pohjamme. Keskihengittävyys kertoo meidän elämämme intensiteetistä. Ylihengittävät eläisivät nopeammin, alihengittävät heidän täytyy saada energia suoraan auringosta. Ja 2-aivoisuus kuvaa intelligenssimme laatua. Kerrotaan, että 3-aivoisissa on ollut ongelmia ja 1-aivoisilla ei ole kyetty saamaan riittävää intelligenssiä henkistä nousua varten. Tämä kertoo toisaalta ihmisen henkisen kehityksen lähtökohdat. Meillä on riittävä mielikapasiteetti, jonka tarkoitus on kehittyä henkikapasiteetiksi luojalta saamamme ajatuksen suuntaajan myötä. Ajatuksen suuntaajan ja mielemme yhteistyö muodostaa sielun, joka on nousun, taivaaseen nousun alkuaste-entiteetti. Tarkoituksemme on kasvaa täällä aineessa, taimistossa, jatkaa kasvuamme valmistelumaailmoissa, mansiomaailmoissa ja aikanaan puhtaana henkenä palata tuomaan palautetta luojallemme siitä, kuinka hänen työnsä on onnistunut. Niitä tähtiläisiä on täällä maan päällä paljon. Muun muassa minä olen tehnyt paljon astraalimatkoja eri planeetoille. Esimerkiksi Siriukselle, koska olen sieltä kotoisin. Olen jälleen syntynyt maahan kaukaa Siriusplaneetalta. Sieltä minä olen tullut. Siellä ovat vanhempani, isoisäni, oma sisareni. Kuulun 3. enkelihierarkiaan. Sieltä synnyin Sirius-planeetalle, sieltä maahan, koska minulle annettiin tehtävä tulla tänne maan päälle kertomaan kosmisista asioista ja elämästä maailmankaikkeudessa ja elämästä, joka on ihmisille mysteeri. Saljut 6 ja Saijuus 29 kiersivät yhdessä maapalloa kesä-marraskuussa 1978. Kosmonautit Vladimir Kavaljonok ja Aleksandr Ivanchenkov näkivät 17. kesäkuuta UFOn. He kävivät näkemästään seuraavan keskustelun avaruudessa. Встречался с одним каким-то непонятным объектом, но не во время космического полета.
А во время перелета с Вашингтона в Москву, значит, я заметил странный объект, строго формы треугольника, вот который летел параллельно нашему курсу нашего самолета, но выше, примерно на 1500 метров, на расстоянии примерно около километра. Шел со скоростью, если наш самолет шел 950, он где-то 1500, потому что обогнал наш самолет и скрылся. Я обратил внимание всех пассажиров, экипажа, и мы так и не могли определить, что это за объект. Но что это не самолет, это точно. А что за объект? Просто ровный, четкий, белый треугольник. Белый треугольник. Он не излучал ничего не передавал. В общем, короче говоря, настоящий, как говорится, НЛО. Это, к сожалению, единственный случай в моей жизни, когда мне пришлось столкнуться с этим непонятным явлением. Все, что пишут о том, что другие космонавты где-то видели, где-то встречались и все прочее, я, например, не очень в эти вещи верю. Вот, несмотря на то, что об этом писали неоднократно. Почему? Потому что сами космонавты, с которыми я разговаривал, и с советскими, и с американскими, они, в общем-то, не подтверждают. КГБ:н eräs mielenkiintoisimmista raporteista kertoo neuvostoarmeijan taistelutoimista ufoja vastaan Vietnamissa kesällä 1965. Kolme ohjuspatteria avasi tulen ufoa kohti. UFO vastasi tuleen neulan ohuella sinisellä valonsäteellä. Tukikohdan tutkat, laukaisualustat ja metalliesineet olivat hetkessä palannutta rautaromua. Lähes kaikki paikalla olleet 200 ihmistä sai surmansa. UFO katosi äänettömästi avaruuteen. Моё имя Владимир Равинский. Я председатель Самарского клуба уфологов и директор Центра нетрадиционных исследований Альфа. Ночью в 0 часов вблизи города Самара на военном радиолокационном объекте был зафиксирован радарами вот такой треугольный предмет. От него исходили вверх лучи. Этот предмет приземлился вблизи этой станции и неожиданно исчезли два часовых. Когда они вернулись через 1.5-2 часа, то на оружии оказались стертыми номера. Радиолокационные средства зафиксировали этот объект. Потом он распался на отдельные части, очень яркие. И специалисты утверждают, что это отражение от каких-то материальных предметов, чуть ли не с кобальтовым покрытием. Далее этот объект приземлился. И в ответ на прощупывание его радарами он выпустил мощный импульс в сторону антенны локатора и сжег ее. Антенна была разрушена. Возник большой переполох на военном объекте. Антенна горела, локатор был разрушен, часовые пропали. Полное сенсационное событие на военном секретном объекте вблизи города Самары. Когда вернулись пропавшие солдаты, когда объект улетел, обнаружили, что на поле, где он приземлился, был помят большой огород. Какой-то мощный объемный взрыв или мощный объемный пресс повлиял на поверхность земли и на растения. Это событие совершенно уникальное, но оно имело продолжение. Над Самарой очевидцы наблюдали аналог этого объекта. Вот такой треугольный предмет с огнями и с такими импульсами, выражающими движение. Далее домашняя хозяйка наблюдала вот такой объект из окна своего дома. Это над городом Самарой, над крупнейшим населенным промышленным центром. Neuvostoliiton puolustusministeriö antoi 1980-luvulla määräyksen armeijan yksiköille tutkia kaikki UFO-tapaukset ja raportoida ne KGB:lle. Kylmän sodan lauhtuessa myös UFO-tutkijat ovat saaneet käyttöönsä eri maiden salaisten ja sotilastiedustelupalvelujen raportteja. Venäjän johtavan UFO-julkaisun Terminaattorin tietopankkiin on 3 vuoden aikana kertynyt runsaat 3000 raporttia UFOista sekä merkittävä määrä sensaatiomaisia valokuvia.
Raporttianalyyseistä käy ilmi, että ufoja on esiintynyt runsaasti poliittisesti huonoina aikoina. Tutkijoiden mukaan auringon pilkut ja niiden ilmakehässä aiheuttamat häiriöt ovat lisääntyneet silloin. Venäläisten ufotutkijoiden mukaan seuraava rauhaton kausi maailmassa ajoittuu vuosituhannen vaihteeseen, jolloin ufoja tulee esiintymään paljon. Venäjän ufotutkimuskeskuksen johtajan professori Vladimir Ajashan mukaan ufologia tutkii ihmiskunnan vuorovaikutusta myös järjen muihin muotoihin. Venäläiset tutkijat etsivät myös ratkaisua ajan ja ulottuvuuden ongelmaan, joka ilmenee ufojen yhteydessä. Pyörivässä ufossa aika on erilainen aluksen reunoilla kuin sen keskipisteessä. Aikaero kumoaa gravitaation. Ajasha on henkilökohtaisesti kohdannut ufoja ja avaruusolentoja. Да, приходилось трижды. Причем два раза это был НЛО в полете, и один раз у меня был близкий контакт по классификации профессора Хайнека. Причем существо, с которым я контактировал, имело рост около 90 сантиметров и было бледным и невзрачным, отдаленно напоминающим вот такого вот пришельца, которого я держу в руках. Ну, никто не проводил сравнительного анализа количества документов, имеющих у американцев и у нас, но мне представляется, что там документов накоплено гораздо больше, потому что эта проблема у нас была засекречена, была под запретом, и это сказалось на накоплении документов. Когда эти архивы будут открыты? Они уже начали открываться. Недавно мы получили 1200 документов из бывшего КГБ, которые они рассекретили и передали нам. Мы ожидаем поступления других документов. Ну, наверное, это общая манера поведения любого правительства. Все новое вначале засекречивается, и оттуда пытается извлечь какие-то элементы новой технологии, новые тактики, связанные с повышением обороноспособностей, со строительством вооруженных сил. Это одна сторона вопроса. А потом вторая социологическая, чтобы новой информации не вносить какую-либо смуту в общество. Я хочу сказать, что вот за два дня до отъезда НЛО наблюдался в Москве над Ленинским проспектом, причем недалеко от того места, где были кровавые события 1 мая. Ну, это было зависание НЛО в ночное время. По нашей статистике, каждый год похищается без возврата неопознанными летающими объектами не менее 5500 человек. Такая статистика совершенно железная и неумолимая. Причем в основном похищаются люди молодого возраста. Нужна молодая фактура. Я понимаю, что современный уровень науки объяснить не может это явление. И я, например, знаю о том, что и Российская Академия Наук сейчас ставит вопрос довольно серьезно. Ну, я, например, знаю о том, что мне в прошлом году из КГБ прислали целую вот такую папку писем, сообщений, там и контактеры, и очевидцев, которые наблюдали описание всех этих случаев очень и очень многих. Уфот ovat maailmanlaajuinen ongelma. Уфот ovat olleet viime vuosien aikana Yhdysvalloissa johtavien uutisvälineiden keskipisteenä. Viimeisimpänä keskustelun aiheena on noussut esiin Harvardin yliopiston professori ja psykiatri John Mackin tutkimus yli 100 UFO-sieppaustapauksesta USA:ssa. Recent developments of interest here in the United States among researchers like myself and colleagues of mine is the apparent abduction or capture of up to 5 American F-14 Tomcat jet fighters by alien vehicles commonly known as UFOs. These captures began in September of 1988 when we lost the first F-14 fighter jet, Navy fighter jet, to action by a UFO. Then a couple months later in December of 1988 we had 2 F-14 Tomcat jet fighters captured by a large delta-shaped craft over Cabo Rojo, the southwest corner of Puerto Rico. Then later, in 1989, in January, we lost another 2 F-14 Tomcat fighters believed to be involved in pursuit of UFOs over the Cabo Rojo area of southwest Puerto Rico. Toinen maailmansota oli juuri päättynyt,
ja USA:n keskustiedustelupalvelu CIA perustettu 1947. UFO räjähti ja syöksyi maahan heinäkuussa Uudessa-Meksikossa. Tapauksella oli kymmeniä silminnäkijöitä. USA:n armeija otti UFOn hylyn haltuunsa ja julisti siihen liittyvät tiedot salaisiksi. Presidentti Harry Truman antoi pian määräyksen huippusalaisen Majestic 12 -ryhmän perustamisesta. Sen tehtävä oli valvoa USA:n turvallisuutta avaruudesta tulevaa uhkaa vastaan. Ryhmä sai tehtäväkseen salaiset UFO-tutkimukset. USA:n armeija keräsi maahan syöksyneen UFOn kappaleet. Hylystä löytyi 4 avaruusolennon ruumiit, joista yksi humanoidi oli vielä elossa, kun sotilaat kuljettivat niitä Wright-Pattersonin lentotukikohtaan. Presidentti Eisenhowerin käskystä perustettiin Robertsonin komissio CIA-alaisuuteen. Sen tehtävänä oli suojella USA:ta UFOilta sekä salata kansalta kaikki tiedot UFOista. Väitteiden mukaan Eisenhower olisi tavannut keväällä 1954 Marokjärvellä avaruusolentoja. Avaruusolentojen ja USA:n hallituksen väitetään tehneen sopimuksen, jonka mukaan harmaina tunnettu avaruusolentoryhmä antaa Yhdysvalloille avaruusteknologiaa ja vastapalveluna harmaat saavat suorittaa ihmisillä geneettisiä kokeita. USA:n puolustusteknologia on kehittänyt lentävien lautasten kaltaisia ilma-aluksia. Huippusalaisella alueella Nevadassa sijaitsee tarkoin vartioitu sotilaallinen tutkimuskeskus Area 51. Väittämän mukaan siellä on testattu humanoidien kanssa lautasmaisia konetyyppejä. USA:n lentoteknologia on kehittänyt uusia superlentokoneita, joita tutkat eivät kykene havaitsemaan. Superlentokoneet saavuttavat lähes 9000 kilometrin tuntinopeuden. Tulevaisuuden huippumalleista on poistettu pyrstö kokonaan. UFO-salailu on astunut USA:ssa uuteen vaiheeseen. Onko hallitus viimeinkin perääntymässä kansalliseen turvallisuuteen perustuvasta strategiastaan? Paineet hallitusta ja viranomaisia kohtaan kasvavat. Viimeksi kongressiedustaja Stephen Schiff on vaatinut selvitystä lähes puoli vuosisataa kestäneelle UFO-salailupolitiikalle. There's every reason to believe that there was at least one live alien at the two crash sites in New Mexico in July 1947. And that, of course, if there was a live alien, he was examined by the U.S. government officials. There were certainly dead bodies, which were also examined. Whether there is an agreement between aliens and the U.S. government, I've heard all kinds of rumors. I simply do not know. It's in my gray basket. Maybe. We don't know. So I believe there is overwhelming evidence that the original MJ-12 documents and some new ones recently received are genuine. All kinds of claims of fraud have been made. None of these have been substantiated. I've written a 108-page report about the documents that lists more than 30 pieces of information that were not known before my research and which nobody on the outside could have known. I even have the opinions of people who worked for President Truman that the documents are most likely genuine. We don't really know. There is one slight indication of a change in government policy. The National Security Agency, which spends about $10 billion a year in secret in the U.S., listening in on communications from all over the world, has in the past refused to release any of its many UFO documents. It admitted they had them, but it refused to release them. I have recently heard, within the last 2 weeks, that they have notified a researcher who filed a Freedom of Information request for their UFO documents that they would be sending him more than 200 such documents. If that's the case, somebody has changed his view somewhere. The Soviet government, on the other hand, has been more open, and a number of documents have been released, official military documents from the Soviet Union. That may encourage America to release some of its information. Presidentti Clinton ja UFO-tutkijat olivat käyneet salaisia neuvotteluja talvella 1993-94. Miksi? You have to remember that up till now, most of the contact that's been made has been unorganized, anecdotal, episodic. And it is time for the civilian community, not the military, but the civilian community of the world, to
to begin to take this seriously and to take responsibility for researching this and for making contact. Our assessment is that these are real. We are not alone. And that there is overwhelming evidence that this is the case. They need to know that we have, in the United States, extraterrestrial spacecraft and bodies that have been retrieved. They need to know that there have been major sightings involving tens of thousands of people in Belgium. They need to know that in Mexico that there is to this day overflights in daylight and at night of disc shaped and triangular craft that are clearly of extraterrestrial origin. So we need to bring this information to a world population. Up to this point, I have to say that the government has been unwilling to discuss this for national security, technological, and other reasons, mainly dealing with panic in society. But the civilian community has not been acting in a responsible way in how it has been speaking of this subject. Because the worst thing that would happen would be to bring this information out in a way that would panic society and which could cause people to lose hope for the future. And I think that we have to be responsible in what we are saying and doing. And this is a very key point to this second phase of the C-SETI project, is that our intentions to brief world leadership and to brief the world are to do it in a way that are non-harmful to the consciousness of humanity. CIA:n korkea-arvoinen virkamies Victor Marchetti julkaisi 1972 artikkelin CIA:n katsaus ufoihin. Se, että maan päällä vierailee olentoja, jotka ovat meitä kehittyneempiä, voi rikkoa perinteisen valtarakenteen, tuhota poliittiset, uskonnolliset ja taloudelliset instituutiot sekä johtaa sivilisaatiomme anarkiaan. Tämä ei välttämättä toteudu kokonaan, mutta se luo pelkoa tulevaisuudesta suurvaltojen johtajien keskuudessa. Nämä pelot realisoituvat, kun ufologisia salaisuuksia paisutellaan kansallisen turvallisuuden verukkeella. CIA on vuodesta 1952 lähtien tutkinut ihmismielen reaktioita vihollisen edessä. Salaisia kokeita on tehty myös sähkömagneettisella energialla. CIA:n aivopesuohjelma tunnetaan nimellä MGM Ultra. CIA:lla on 12 sairaalaa ja 15 lääketehdasta mielenkontrolliohjelmia varten. Ne ovat salaisia, kuten Nevadassa sijaitseva salainen sotilasteknologinen tukikohta Area 51. Concerning the Area 51, I don't know a great deal about that area, and I have a number of friends that go out there all the time and check and so on. But basically, I spent 2 years in the Central Intelligence Agency, and some things that do bother me about that is if you want to hide something, you're the military or a government agency or anything, and you want to hide something, the best way to do that is to create something else for someone else to see. We've done this in the company before in covert operations. It's an excellent way of doing that. And the best way to also cover it better is to, of course, leak secrets about it and make sure that those are confirmed secrets and that only pieces of that can be known with these reliable sources and so on. And what you, in effect, end up seeing is something quite unusual or something that's different than what it is that they're actually trying to hide. That would be my sense of it. I have no proof of that. But that's just my experience from being in the company myself back in the Vietnam War, 1968 to 71. I think the UFO cover-up situation, I think is primarily an American thing, and I hate to say that, but other countries are quite forward with their ideas and views and coming forward with their information. Even the Russians now are giving remarkable information to George Knapp, and he's bringing back some remarkable things apparently. The cover-up is going to end when someone finally, literally, throws the evidence up on the table. When that happens, the government and everyone else is going to have to come forward. Let me give you just a scenario. Suppose someone had an alien and tossed a sucker up on the table. When that happens, someone's going to come forward in America to arrest that individual. That's going to tell you who is hiding what at that point. That's a real important thing to think about. So our primary area of work is in getting physical evidence. We have several implants and other things. We're uncovering evidence all the time. Ultimately, we think we'll find a good, literally, a body of evidence. When that is placed in the public domain, government entities and others are going to come forward. These are then the people who are, in fact, responsible for covering things up, because they're going to be the ones to come forward to arrest you or cover it up or threaten you. Those are the people that will really be guilty.
So I think, in a nutshell, basically, the aliens can't be controlled. The government's going to spin the information and convince you that they are. They are not, in fact, in control. No one is. I am a contactee. I am not an abductee. I willingly go. I want to help. I find it fascinating. And I feel that it is important that other souls who are also having these experiences try to come forth with the information, because we are not being told the entire story by our governments. The crafts that I have been into, one of the motherships that I go to is called Atlantia. It is approximately 250 miles long. It has a population of it, from what I understand, of anywhere from 150 to 500,000 beings at one particular time. It is completely self-sufficient. It needs nothing. My last contact was 2.5 weeks ago in North County, San Diego. And ladies and gentlemen, I have had the opportunity to converse with the Andromedans regarding much UFO information that is circulating throughout the UFO community. And one of the things that I have been able to do is to verify where many of the alien bases, or joint alien-human bases, are on the world. USA:n keskustiedustelupalvelussa on osasto, joka levittää väärää informaatiota. Se on vähintään yhtä suuri kuin UFOista tietoja keräävä osasto. CIA tekee oikean ja väärän tiedon todentamisen vaikeaksi, esimerkiksi sen ja UFOjen yhteistyöstä ja salaisista tukikohdista. UFO-tutkijat ovat kuitenkin paikantaneet ne alueet, joissa UFOja liikkuu paljon. Another in the Ural Mountains. Iran. In the middle of the Iranian desert. Tibet, high in the mountains of the Himalayas. Narvik, in Scandinavia, near a military base. Africa, there are two in Egypt. One in Algeria, near Tahat. One in the Sudan. Okay, there are two in Australia. One south of Alice Springs called Pine Gap, and another in the Great Victoria Desert. These are both built by the CIA of the United States. And the government there and the aliens are both operating both these bases. Okay, now I'd like to go to South America, to the country of Brazil. Also, along the Andes Mountains in Chile, Peru, Bolivia, Argentina. There are many bases as well in the Pacific and Atlantic Ocean. And now, ladies and gentlemen, I'd like to show you where they are in North America and the United States. State of Montana, Red Mountain. In Nevada, Black Rock Desert. And the other in the Kawich Mountain Range, which is known as Area 51. Kahden telakkatyöläisen Charles Hicksonin ja Calvin Parkerin UFO-sieppaus lokakuussa 1973 oli sensaatio USA:ssa. Miehet olivat kalastamassa, kun heidän taakseen laskeutui noin 30-metrinen, pitkulainen, hopean värinen UFO, joka loisti kirkkaan sinistä valoa. On October the 11th, 1973, Calvin Parker, a friend of mine and myself, went fishing on the Pascagoula River in Pascagoula, Mississippi. It was probably a little after the sun went down in the evening, and we were fishing from a pier out into the river, and I heard some sound behind me, a hissing-like sound, and I turned and looked, and there was some kind of crab was hovering about 18 inches or 2 foot above the ground, and Calvin had turned by this time. He was looking at the same object. There was blue lights up on the end that was toward us, which I'm assuming was the front. And a door, a sliding door, I assume, appeared there. And there was a brilliant light that came outside of the door. And three things, I found out later, were robots. They came into this beam of light and came outside. And two of them took hold of me, and one took hold of Calvin. And when they took hold of me, I felt pain in my left arm. And I seemed to rise above the ground to the height they were into the light beam.
and they carried me aboard the craft, and inside the room that we were in was probably round. It was glowing from the walls and the ceiling, or the ceiling and the walls and the floor, and these things released me, and I could move my eyes, the only thing I could move. And in front of me, something came out from the wall. It appeared to be a big eye. It moved up to in front of me, my face, and it lingered there a while, and then it moved downward, and I'm assuming it went under me and came back over the top of my head and back in front of me again. And this thing remained there a few minutes, and then it went back into the wall. And by that time, these things had come back and took hold of me, and we turned and was in the beam of light and went back outside the craft, and they released me and I fell to the ground. It was this time I saw Calvin, and he was standing there with his arms outstretched. He appeared to be going in shock. And I made myself toward him, and before I reached him, I heard the hissing sound again, and I looked behind me and saw those blue lights, and this craft was just instantly gone. And I made my way on to Calvin, and I brought him back from going into shock, and before I could talk to him, and I tried to assure him that they hadn't done any harm to us physically. I didn't know what they had done to him mentally. These things were robots. They were about 5'6" tall. They was gray in color. It appeared to me it looked like elephant skin. It was very wrinkled. And their arms were, they were real long in proportion to their body. Their legs remained together. They didn't have feet. It seemed to be something round where the stumps where the feet should have been. And I know now that these things were robots. They didn't have any indication of breathing. They didn't have any eyes. I found out later under deep hypnosis that there's a window to the left of that area where the eye came from in the wall, and they were living beings in that, looking through that window at me. I don't think they could come out into this atmosphere, and they had the rowboats out there to examine me. We didn't know what to do after the craft left, and in talking, we decided that we'd call Keesler Air Force Base, which is only about 25 or 30 miles from there. We called Keesler, and I called Keesler, and they told me that they didn't handle those things, that we'd have to go through our sheriff's department. So then we hesitated there. We didn't want to be called nuts and so on, but I finally decided that we needed to tell someone. I thought it might be a threat to our country. Liittovaltion poliisin FBI:n arkistosta löytyneiden asiakirjojen mukaan Hickson ja Parker joutuivat seuraavana päivänä tuntikausia kestäviin kuulusteluihin Jacksonin sheriffin toimistossa. Kuulustelun tekee erikoiseksi se, että paikalla oli 12 asiantuntijaa liittovaltion turvallisuuspoliisista, muun muassa 3 everstiä, 2 everstiluutnanttia, majuri ja kapteeni, joita johti lääketieteellisen osaston johtaja eversti Amdahl. Professori James Harderin hypnoositutkimus ja valheen paljastuskoe osoittivat miesten puhuneen totta. Hicksonin kohdalla tämä tapaus ei jäänyt ainoaksi UFO-kontaktiksi. Ne ovat jatkuneet tähän päivään saakka. Since 1973, I've been contacted many times from these beings. They've told me of world events that will happen. In fact, they told me that for a reason that communism would fall. And I told the news people about this before it did fall, and they didn't believe me. They laughed at me. We know now that communism is in Russia has failed, and it's going to soon be a thing of the past. These people have told me of a major event that's going to happen in the world that's going to affect everyone. But I'm not prepared and can't talk about it at this time. Skandinaviassa on raportoitu satoja UFO-tapauksia. Tunnetuimpia tapauksia ovat 6 Norjan armeijan lentäjän löytämä UFOn hylky Huippuvuorilta kesällä 1952 ja Hesdalenin UFO-ilmiöt Pohjois-Norjassa. Hesdalenin UFO-tutkimuksiin osallistuivat kansainvälisten tutkijoiden lisäksi Norjan yliopistot ja armeija.
Myös Suomesta on saatu satoja UFO-raportteja. Eniten UFO-havaintoja on tehty Pohjois-Suomessa, Pudasjärven Kuusamon tunturialueella 1970-luvun vaihteessa. Nivalassa Pohjois-Suomessa elokuussa 1993 sattunut tapaus hämmästyttää UFO-tutkijoita erikoisuudellaan. 15. päivä elokuuta 1993 sattui Nivalassa Järvin kylässä hyvin mielenkiintoinen UFO-tapaus. Vuonna 1920 syntynyt nainen havaitsi takapihalle antavasta ikkunasta loimattavan tulenpunaista valoa. Hän meni katsomaan tästä ikkunasta ja havaitsi, että tämän pallon tilalle ilmaantui kolminurkkainen huone, jossa ei ollut lainkaan kattoa. Huone leijui ilmassa ja sen molemmille laidoille ilmestyivät tikanrappuset. Huonetta valaistiin valtavan voimakkailla valonheittäjiä, joita oli katossa metrin välein. Miehillä oli pieni kori vasemmassa kyynärtaipeessaan. Miehet alkoivat liikkua kuin nopeutetussa filmissä, keräten maasta näytteitä. Lopulta miehet saivat työnsä päätökseen, huone katosi ja pallo suureni. Kun pallo oli saavuttanut entiset mittansa, se katosi. UFO-tutkijat lähestyvät tätä tapausta hologrammitekniikkaa käyttäen, koska tuo havainto tehtiin huoneen kaksiruutuisen ikkunan ainoastaan toisesta ruudusta. Tarkoitus on käyttää apuna Oulun yliopiston professoreita sekä psykologeja. Siinkö, minut herätettiin yöllä. Uutiset kuunneltiin 10 aikana ja yöllä tuli joku, kun minä nukuin oikealla kylellä. Otettiin vasemmasta olkapäästä kiinni. Ja joku sanoi minulle, että vähän ravitteli olkapäästä ja sanoi, että herrää. Ja tuli niinkö jostakin ämpärin pohjalta se ääni. Ja samalta kun minä aukasin silmät, ei. Ei siellä voinut kahtua. Siellä oli niinkö olisi aurinko paistanut siellä sisään. Ja kun minä tuun tuossa kynnyksen tykönä, niin minä katson tuonne mehtään suoraan. Niin voi mikä siellä oli. Semmonen pallo. Minä huusin Alli minun siskolle tuonne huoneeseen, että tuu hyöl vähän kahtoo, mikä täällä on. Näkö sä samanlaisen, minkä minä. Ja jos tuo on kuu, niin silloin se on puonut ratalta alas. Ja jos se vielä puoli metriä, se oli niin kuin 3 metriä maasta yläpuolella. Jos se vielä puoli metriä laskeutuu, niin se maanvetovoima vettää ja silloin me ollaan räjähtänyt. Ja meitä ei ole varmaan aamulla yllällä enää, eikä meitä taida täällä enää ollakaan. Mä sanon siskolle sitten, kun siltään niin rupes muuttamaan se 10 minuuttia siinä kahto. Mä sanon, että vaan nyt kädet kumminkin risti, että meitä ei taida enää aamulla täällä olla. Kyllä se oli ihmeellinen paikka se, että mä silloin panin... Rupes niin väsyttämään niin, että tuntuu, että mun silmät menee väkisellä umpeen jo silloin illalla. Aivan siinä 8:30 maissa. Ja minähän panin nukkumaan, niin sisko tulee sitten herättämään 8:30 aikana, että tuu kahtoo, että mikä tuolla on tuolla niin metässä. No, että onko se kuu vai mikä se oikein on. Ja minä tulin sitten ja mä sanoin, että ei tuo kuu ole, että se on niin kirkas niin, että eihän siihen niin voi kahtuakaan. Ja sitten mä pistin vasemman käden näin jotenkin siihen, että kun tuntui, että silmiin ottaa, se oli semmoista. Niin parin päivän päästä rupesi sitten nousemaan sitten tähän semmoinen 10 senttiä, niin semmoinen palovamma. Ja sitten mä lähdin, kun se tuntuu vaan, että se kuumentaa niin kovasti, niin mä lähdin sitten tuonne Nivalan terveyskeskukseen ja mä olin siellä Pikkaraselle, sai ajaa. Ja Pikkarainen sanoi, että onko sinua joku pistänyt tuohon. Mä sanoin, että ei, siihen ole mikään pistänyt. Niin. Mä sitten rupesin silläkin puhumaan niin, että uskoako hän muihin ufoihin ja tällä lailla, mutta ei se siihen senkaan, mä kyllä se kuunteli sitä vaan.
Ja se antoi sitten mulle sitä antibioottitabletteja ja minä söin ne, niin se sitten meni pois. Mutta minusta tuntuu, että sitä näkyy vieläkin vähän siinä semmoista tummaa tässä. Karjan silpomisia on tutkittu erityisesti Yhdysvalloissa. Eläimiltä on poistettu uskomattoman taitavin kirurgisin toimenpitein esimerkiksi silmä, korva, kieli tai hyvin ohut huulien limakalvo. Sisäelimiä on irrotettu pienen pienten leikkaushaavojen kautta. Eläinten veri on imetty kuiviin tutkijoille käsittämättömällä tavalla. Raportteja leikkelytapauksista on saatu Yhdysvaltojen lisäksi Brasiliasta, Englannista ja Puerto Ricosta. Concerning cattle mutilations and this sort of thing in the United States, one of the things I found in the meteorological reports back in the 18th century, in the United States meteorological reports, from time to time, and there were falls, strange falls of different kinds of insects and animals and things like this, and so on, birds and so on, in massive falls in different places in the U.S. One of the things that I found that quite disturbed me was in several of the falls, not all of them certainly, but in several of them, that some of the meat had actually been sliced, literally, by a machine, according to the reports that I read. One of the things that disturbed me more than anything is that some of the falls were not animal mutilation or animal parts at all. It, in fact, was human parts that they were finding. That upset me to some degree. It raised a lot of questions about that sort of thing. I also found out that there was a brilliant doctor that realized that if cattle mutilations are going on, why not turn a black light on whenever we're running cattle through a chute and see if any of them have been marked or anything? He did, and apparently found some that were marked. I took that same idea, hopscotched off of his, and found a little portable black light that I could carry with me when I worked with abductees. You pull out a little black light, just kind of turn the lights down real low, and turn on this black light and go over their arms, their neck, face, behind their ears, and certain places where you'd normally find implants on other abductees, or if they've had shots or anything. Many times aliens are actually using phosphorescent chemicals whenever they're injecting someone, and this will show up under a black light. This is the kind of tool we use to detect that sort of thing. Oftentimes you'll find other things like a splattering of radium, like if it were in a powder form, splattered into their hands. It'll be very brilliant. It will not be hard to find. It'll be very clear. I found a Mandelbrot set on a lady's arm that indicated to me that that thing was apparently drawn there by someone else. She had no idea. Of course, this doesn't show up in regular light, only under black light. These, you'll also find once in a great while strange formations, almost like crop circles, drawn designs on these people. I do not know how they get there. Most of them are blue or a bright green, like on a black light a picture that you might shine a black light on. They'll be that brilliant. It'll be very easy to see. Some of them are actually orange. I found one the other day was orange. We were taking samples of these and trying to find out where these chemicals are actually coming from. Hopi-intiaanit pitävät itseään ensimmäisinä Amerikan asuttajina. He löysivät asuinalueensa kirkkaan tähden johdattamina. Hopit sanovat nyt, että tähti oli lentävä lautanen, jota ohjasivat Kachinas-olennot, joita heidän uskonnossaan pidetään puolijumalina. Etelä-Amerikkaa on sanottu ufojen maanosaksi, jossa on tehty yli 30 000 ufo-havaintoa. Eniten ufo-raportteja on saatu Brasiliasta, Argentiinasta, Perusta ja Venezuelasta, joita yhdistää Andien vuoriono. Väitetään, että ufoilla on salaisia tukikohtia vuorten kätköissä. Ufoja on kuvattu eniten Etelä-Amerikassa. Tutkijoiden mukaan Etelä-Amerikan valtiot salaavat huipputietonsa, mutta luovuttavat ne Yhdysvaltain keskustiedustelupalvelu CIA:lle. Yeah, definitely the Brazilian government is hiding information about UFO sightings and contacts. And I'd say more, I'd say that half of the governments in all over the world knows a lot about UFOs and they're hiding information about them, of course. Some governments adopt a more liberal position, a more liberal status, and releases information like France, like some ministries of China and Argentina and Belgium. We have published information about several operations involving
the military personnel from the aeronautics, Brazilian Air Force, sometimes just making night surveillance in Amazon, and in other times even chasing UFOs with jets, like it happens in Brazil. Because what happens, like it happens in the States, I mean, because what happens is that our government collaborated to the U.S. government for quite 30 years in the past. And they, of course, the government of the United States have a strict policy about UFO stuff, about UFO sightings, about how to report it. And it asked it, the government of the United States asked it to the government allied to it, to give it to them information about UFOs that they could gather in their countries. So it happened to Brazil. We are here on Earth is exactly what they were about 2,000 or 3,000 years ago in their own planet. Monet professori A.J. Gevardin tutkimat ulkoavaruuden sivilisaatiot ovat vierailleet maapallolla. He ovat neutraaleja ihmistä kohtaan, mutta huolestuneita maapallon tilasta, Gevard uskoo. Raportit ihmisten sieppauksista ja geneettisistä kokeista ovat saaneet uuden lisäpiirteen Brasiliassa. Ihmisistä on otettu elin- ja kudosnäytteitä, kuten karjasta. Lääketiede ei tunne instrumentteja, joilla käsittämättömän hienot leikkausoperaatiot on suoritettu. We have reported about 20 to 25 cases in which UFOs approaching their witnesses just attack them for no reason. And in sometimes these attacks result in death of the victims. And there's a very special case that we are focusing our attention in the last 6 months, which is the first case ever reported in the world of a human mutilation by extraterrestrial. This case is very, very ugly. It's a case that must be shown because it's real, but it's also a case that shocked people. The case happened, a man was found about 48 hours after his death with several wounds, cuts in the body, and with removal of many vital organs. We have connected this case to mutilations of animals that happened for 40 years all over the world and are made by extraterrestrials. Well, for instance, we have these photographs to show what we mean. This is a photograph made by the police of the state of São Paulo. You can see holes in the man's upper arm near the shoulders, and you can see that the tissues from the mandibles of the man were extracted, and the cuts were precisely done and countering the bones of the face. The eyes were also removed, along with great extensions of tissues along the head. Many holes were found, symmetrical holes, perforations were found in the man's head, throughout which were extracted part of the brain tissue. This is a very amazing picture, but it's very, very similar, fantastically similar to the ones we have taken from animal mutilated all over the world. Now I'm gonna show you an even worse picture, which is this one. And here you can see clearly different holes. One of them is in the man's leg, the left leg, and one is in the umbilical area. Throughout this hole was extracted a lot of organs, like the stomach, the liver, a part of the lung, the heart, and intestines and other organs were extracted by this hole that is not very big at all. And experts that performed the autopsies in the body concluded that it was used as some sort of a sucking device, like a vacuum cleaner or something, to extract the parts of the human body. And the testicles were also cut out. And we can see exactly the same thing happen with animals all over the world. We got information of 12 other different cases in which people have been found with similar cuts and wounds all over their bodies in different locations in only 5 years.
Salaisten dokumenttien mukaan naiset 17-30 ikävuoteen ovat joutuneet useimmiten ufosieppausten kohteiksi, joille on myös suoritettu munasolu- ja sikiökokeita. Siepatut ovat nähneet avaruusaluksissa satoja sikiöitä, joiden kehitysvaihe on vaihdellut 3-9 kuukauteen. Avaruusolennot ovat siepanneet odottavia äitejä, joilta on otettu sikiö pois, tai naiset ovat tulleet neitseellisesti raskaiksi, ja heidän raskautensa on päättynyt sikiön katoamiseen. Certainly the aliens have demonstrated in many abduction cases an interest in human reproduction. That does not mean automatically that every lost fetus was taken by an alien. So I think that they are operating under a set of rules which says get all the information you can, catalog, evaluate, put it all together, and when they get ready to leave, we Earthlings, they will not permit us to do so unless we have learned the rules of the neighborhood. So I think they're here for their purposes, not to satisfy us. If you were an alien, you'd be concerned. After all, we only killed 50 million of our own kind in World War II and destroyed more than 1,700 cities. You certainly wouldn't want Earthlings going out with that kind of an attitude. Just think for a minute. Last year, the countries on this planet spent $1 trillion U.S. on things military. And yet every single day of the year, 35,000 children died needlessly from preventable starvation and preventable disease. If that isn't an indication that we have our priorities mixed up, I don't know what is. So if I were an alien, I'd be concerned about Earthlings too. That's why I do what I'm doing. That's why I've spoken at 600 colleges and 100 professional groups in 50 states and 9 of 10 Canadian provinces. There is a need for the world to be awakened, to be educated, to take a new view of how we should behave and where we fit in the universe. The time is now.